No niin, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Ja nyt, eli siis mä oon Hannele Tainio tuolta Diakonia-ammattikorkeakoulusta ja on tosi kiva nähdä täällä näin hirvittävän paljon tuttuja. Ja varmaan siellä toisessa päässäkin, joita mä en näe, niin on todella paljon tuttuja. Eli mä oon jakanut tämän kommenttipuheenvuoroni vähän sillä tavalla, että mä puhun hyvin käytännönläheisesti. Mä puhun pikkusen historiasta, eli miksi Diakon tässä mukana. Ja sitten mä puhun kerrankin kouluttajan ja opettajan näkökulmasta. Ja sitten mä yritän vähän sanoa ehkä tulevaisuudestakin jotakin. Ja yritän pysyä 10 minuutissa. Jos menee yli, niin buuatkaa. Sitä ennen ei saa buuata. Miksi Diakon tässä mukana? Mä sanoisin sen verran, että rahapelit on kiinnostanut meidän entistä rehtoria Jorma Niemelää jo vuonna 1999. Hän teki tuon A-klinikkasäätiön Lasse Murron kanssa tutkimuksen liittyen rahapeliongelmiin. Ja he yrittivät pistää pystyyn silloin koulutusta, mutta totesivat, että aika ei ollut vielä kypsä. Ja 2009, kun tulin Diakonia-ammattikorkeakouluun, niin Diakonia-ammattikorkeakoulu oli aloittamassa pilottikoulutusta, jossa oli THL ja Sininauhaliitto ja peliklinikka ja kaikki mahdolliset asiantuntijat mukana. Eli Diakonia-ammattikorkeakoulussa on ollut koko ajan erittäin vahva kiinnostus tähän rahapeliongelma problematiikkaan ja nimenomaan niihin haittoihin ja hoitoihin liittyen. 2009, kun sitä pilottikoulutusta aloitettiin, niin se oli siinä mielessä mielenkiintoinen, että mä taas tällaisena opettajan näkökulmasta sanoisin, että se porukka, jota silloin koulutettiin, niin oli itse asiassa sen alan asiantuntijoita. Eli siinä oikeastaan opiskelijat yhdessä jako osaamista toinen toisilleen. Ja silloinhan tietysti aina opettajan rooli on erittäin helppo. Sitten mulla oli toinen erittäin hyvä tilanne siinä, mistä mä haluan tässä mainita. Niin mun kumppanina siinä oli Sininauhaliitosta Pekka Lund, joka oli sisältöasiantuntijana ja substanssiosaajana. Eli meitä oli siinä työpari. Ja silloin sitten alkuun tosiaan niin se oli täydennyskoulutusta. Ja nyt sitten vuosissa, siis Diakon vuosittain järjestänyt näitä rahapelikoulutuksia, niin näiden vuosien aikana on tapahtunut sit selkeä siirtymä täydennyskoulutuksista tutkintoon johtavaan koulutukseen. Eli tänä päivänä meillä järjestetään rahapelikoulutusta osana sosionomien ja diakonien ja sairaanhoitajien tutkintoon johtavaa koulutusta, ja siinä samalla niin se on tarjolla myös avoimessa ammattikorkeakoulussa. Nyt mun täytyy vähän luntata, että mitä mä olin tänne laittanut. Joo, sitten me jatkettiin sitä täydennyskoulutusta, ja sitten meillä oli sellainen kokeilu, johon päästiin mukaan tuonne OKM mukaan, eli tämmöinen oppisopimustyyppinen täydennyskoulutus ammattilaisille, joka oli 30 opintopistettä. Ja siinä tämän rungon muodosti tämä THL:n rakentama rahapeliongelmien ehkäisy- ja hoitokurssi. Eli se ongelmapelaajien erityisohjaaja koulutus rakennettiin sen kurssin ympärille. Ja sinne osallistuvat tietysti työelämässä mukana olleet ammattilaiset, ja he tekivät sitten kehittämistehtäviä omiin yksiköihinsä. Eli että päästiin vaikuttamaan sitä kautta myös tuohon työelämään, ja oltiin osana sitä osaamisen kehittämistä siellä. No, opettajan näkökulmasta tilanne on mielenkiintoinen, että silloin kun koulutukseen hakeutuu ammattilaisia, jotka jo työskentelee alalla, sosiaali- tai terveysalalla tai sitten päihdealalla tai
tai muualla, niin yleensä he tulevat täydennyskoulutukseen täydentämään osaamistaan. Et heillä on niinku selkeä motiivi, minkä takia koulutukseen tullaan. Ja hakeudutaan yleensä niinku täsmäkoulutukseen. Ja tämä verkko-opetus on haastavaa sen takia, että se edellyttää opiskelijoilta itseohjautuvuutta. Ja se edellyttää opettajalta panostamista ohjaamiseen. Eli verkko-opetus ei ole siis mitään kirjeopetusta, vaan se on molemmille aika rankkaa työtä. Ja aluksi meillä kävi sillä tavalla, että meidän tutkintoon johtavassa koulutuksessa opiskelevat opiskelijat keskeyttivät tämän kurssin laajassa mitassa. He kokivat sen äärettömän raskaaksi. Ja se saattaa johtua tietysti siitä, että verkossa opiskelu oli heille osittain silloin vielä tuntemattomampaa, mutta myös siitä, että tämä kurssi on oikeasti erittäin ammattitaidolla rakennettu. Siellä on huolellisesti mietityt oppimistehtävät, siellä on paljon materiaalia. Ja se tarkoittaa sitä, että sitä kaikkea materiaalia ei ole edes tarkoitus tietenkään siinä kurssin aikana käydä läpi, vaan niin kuin se A-klinikkasäätiön henkilö tuossa sanoi, tai A-klinikan henkilöitä Tuula-Leena tuossa siteeras, eli et voi palata siihen materiaaliin myöhemmin. Mutta tämä kurssi on muuttunut, ja sitä on matkan varrella, mä sanoisin näin, että sitä on kevennettykin osittain, josta johtuen, että nyt kun se on meillä osana tutkintoa, niin nyt opiskelijat on runsain määrin ottaneet sitä. Että tässä on tapahtunut sellainen selkeä muutos. Ja sitten taas vastaavasti ammattilaisia tulee meidän koulutukseen vähän vähemmän, mikä saattaa tietysti johtua myös siitä, että nyt näitä koulutuksia on paljon tarjolla. Ja paljon tarjolla erilaisissa hankkeissa ja erilaisissa yhdistyksissä erilaisina seminaaripäivinä. No, opettajan kannalta tällainen uusi aluevaltaus, niin kuin rahapelaaminen, niin se on aika iso haaste, koska sen takia myös mä antaisin tähän THL:lle palautetta tästä kurssista. Se on äärettömän hyvä juuri sen takia, että sitä päivitetään koko ajan. Siellä on ajankohtaiset tutkimukset ja siellä on ajankohtainen materiaali. Opettajan kannalta tämä olisi muuten hankalaa, koska meillä ei yksinkertaisesti ole aikaa päivittää kaikkien niiden alojen ja teemojen sisältöalueita, joita me joudutaan opettamaan. Ammattikorkeakoulun opettaja on generalisti. Hän ei ole välttämättä jonkun alan asiantuntija enää. Hänellä ei ole myöskään mahdollisuutta tehdä erillisiä tutkimuksia työaikanaan. Tapahtui jotakin. Aikamerkki, joo. Joo. Mä sanoisin osaamisen kannalta vielä sen, että tässä koulutuksessa on tärkeää se, että tässä on hirveän hyvin yhdistynyt tutkimus, kehittäminen ja uuden oppiminen. Ja tärkeää on se, että koulutus toteutetaan osana virallista koulutusjärjestelmää, eli että se on näissä tutkintoon johtavissa koulutuksissa, koska se on kustannustehokasta. Koska koulutusjärjestelmän kautta tavoitetaan parhaiten koko valtakunnassa opiskelevat tulevat ammattilaiset. Kiitos.